aloitin pelit silleen, nettipelit siihen aikoihin, kun Paradise Poker oli maailman suurin nettipokerisivusto. No, musta oliko PokerStars just silloin aloittamassa ja näistä isoista nykyisistä, niin Full Tilttiä ei ollut olemassakaan silloin. On siitä nyt jo aika monta vuotta. Silloin kun mä aloitin, niin se oli lähinnä sellaista, että että jos sai jostain ylimääräistä rahaa, niin mä pistin ne sitten nettiin ja pelasin siellä. Että ei ollut mitään luottokorttia tai muuta, niin maksuvälineenä oikeastaan mä käytin sitten Western Unionia. Hiihdin tuossa aina sitten keskustaan Stockmannille ja Western Unionin toimipisteeseen ja siirsi sieltä sitten rahaa aina jonnekin pelitilille. Se meni silloin johonkin Puerto Ricoon aina. Ja siirsin sinne niin ja sitten meni himaan odottelemaan ne muutamat tunnit, että se raha näkyy pelitilillä ja sitten survoin ne menemään. Yleensä mä jonkinmoisten nousujen jälkeen sitten aina onnistuin katkeamaan siellä sitten loppujen lopuksi. Uskon kyllä, että siinä voisi joskus niinku voittaakin, mutta se oli niin nettipokerin alkuaikaa, että ei oikein ollut mitään tuollaisia foorumeita, tai ainakaan mä en ollut mistään niitä löytänyt. Että jotain huhupuhetta oli, että joku voisi tehdä niinku ikään kuin ammatikseen sitten hommaa niinku pitkällä aikavälillä ja menestyä siinä. Ja se oli vähän semmoinen, että mäkin sitä sitten uumoilin, että voisiko täällä olla mahdollista, ja tämähän olisi ihan huippuhommaa. Ja sitten joskus, kun siinä pärjäs vähän pidemmän jakson, niin mä laskin semmoisen kaavan mukaan, että jos tässä nyt saisi keskimäärin $50 tunnissa pelistä, niin se tarkoittaisi, että silloin voisi olla niin kuin ammattipelaaja. Jossain vaiheessa sitten siihen pääsi, niin oli aika helppo siirtyä sitten, tai helppo ja helppo, mutta siirtyä sitten ammattilaiseksi. No oikeastaan se oli sellaista kikkailua, että mä pelasin mitä tahansa peli johonkin, mä vaan niin kuin löysin jotkut säännöt, niin sit mä kävin vain sitä testailemassa siellä, että oli se sitten limitti holdemia tai no limit holdemia tai Pineapple oli silloin yksi peli, joka oli tullut. Mä muistan, kun se sitten lanseerattiin Paradiselle ja menin sitä sitten kokeilemaan. Ja oikeastaan roiskin menee melkein kaikkia pelejä, mitä oli vaan saatavilla. Ja vähän niin kuin testailin, mikä oli hauskaa. Et se oli sellaista kikkailua ja hauskanpitoa lähinnä, että jos siinä nyt pysyi omillaan tai sai vähän voittoa, niin se oli aina vähän niin kuin lisää pelikalkkuja, et en mä sieltä ikinä mitään cashannut ulos, muistaakseni. Voi olla, että jonkun yhden pienen checkin, mutta en missään nimessä niin paljon kuin mitä sinne tuli laitettua. Niin, nimenomaan se oli sellaista ajanvietettä, tosi paljon vievää ajanvietettä. Kyllä ne sessiot oli tosi pitkiä jo silloinkin välillä, kun sattui pysyä plussalla ja niin kauan kuin rahaa oli, niin kyllä ne saattoi venähtää. Mutta sellaista hauskanpitoa, ajanvietettä, vähän samalla lailla kuin olisi pelannut jotain tietokonepeliä, niin sitä vaan, se on ikään kuin loppumatonta tietokonepeliä, että siinä ei ikinä ollut mitään päävihollista, joka piti lopussa sitten listiä, mutta sellaista hauskanpitoa, kivaa se oli silloin ja kovasti se aikaa vei, mutta oli se sitten myös sellaista niinku unelmahommaa, että kyllä mä tykkäsin sitten pelaamisesta silloin. Varmaan enemmän kuin mistään muusta. Oli mulla erilaisia satunnaisduuneja, mistä mä nyt satuin saamaan sitten rahaa, milloin mistäkin. Ja jos niistä jäi jotain ylimääräistä laskujen jälkeen, niin ne kyllä sitten upotettiin aika hyvin just noihin peleihin. Että pikkuhiljaa no panokset oli huomattavasti pienempiä, mitä ne nykyään on. Että muistaakseni silloin, kun mä aloitin Primalla aikanaan pelaamaan, niin mitkäköhän ne oli ne isoimmat pelit? Mun muistaakseni olisi ollut 50 no limittiä taisi olla isoin peli ja sitten tuli 10-20 ja vähän myöhemmin Sointulan Janin kanssa juteltiin, kun tuli 25-50 tuli sitten siitä jonkun ajan kuluttua, niin me mietittiin, että voiko tästä nyt enää pelitees enää suurentua, että ne vaikutti niin valtavilta suhteessa siihen aikaisempiin tasoihin, mutta niin kuin nyt on näkynyt, niin tässä niin kuin 5 vuoden aikana pelit on mennyt siitä vielä niin kuin 10 kertaa isommaksi. Muutaman kerran mä jouduin ottaa kyllä siirron pienempiin peleihin, kun oli tullut isot kuopat. Se on aina henkisesti aika raskasta ja siinä joutuu motivoimaan itseensä ihan uudella tavalla, kun yhtäkkiä panokset on sellaisia, että illan hyvä voitto on saman verran kuin mitä saattoi olla aikaisemmin helpostikin niin kuin yhdessä potissa. Muutaman kerran mä jouduin sitä, niin kuin tuossa olen joutunut vuosien varrella tekemään silleen, että ihan selkeästi hypännyt pienempiin peleihin takaisin.
mitäköhän pari kolme kertaa sitä on joutunut tekemään. Se täytyy sanoa, että mä oon aina pelannut vähän turhan isolla riskillä. Et silloin kun mä kasasin pelikassaa just primalla, niin kyllä mä pelasin niinku ihan upporikas rutiköyhää meininkin aika pitkäänkin. Että ainoa syy, minkä takia ei tullut katkettua, oli oikeastaan se, että niitä pelaajia oli niin vähän ja mä satuin menestyä silloin tosi hyvin. Et ei mulla ollut mitään pelivalintaa, että mä pelasin heads up oikeastaan ihan ketä vastaan vaan ja oikeastaan melkein mitä tahansa peliä, että ei siinä ollut sellaista ammattimaisuutta. Ja isoa kyllä, mutta ei ne pelit ollut niin isoja kuin mitä ne nyt nykyään on. Olen nyt tiltilläkin joskus vähän testaillut niitä hurjan isoja pelejä ja kyllä sieltä muutaman kerran on ihan hyvä voitto tullut, mutta ikävä kyllä useammin on tullut sitten aika kova kuoppa, että kyllä ne pelit on vaan niin valtavan isoja, että ne summat, mitä niihin voi hävitä aika lyhyessäkin sessiossa, niin ne on henkisesti tosi kovia, on ne mun kassalle ollut myös prosentuaalisesti tosi kovia. Mutta sen ikävä kyllä täytyy todeta, että lähimaikaa plussalla ei olla, mutta sellaista se on. Niin kyllä se on vaatinut sellaisen tauon ja nollaamispisteen, että missä on arvioitu uudestaan tilannetta ja otettu sellaista niin kuin henkistä taukoa ja latautumisaikaa siihen, koska se on mulla ainakin on ollut ihan mahdotonta ja luulen, että aika monelle muillekin on se, että kun sä oot pelannut useita päiviä tai viikkojakin jotain tietyn kaltaista peliä, ottanut kovaa turpaan niin kuin pitkällä aikavälillä ja sitten kun sä huomaat yhtäkkiä, että nyt ei voi enää, nyt pitää vetää pienempää, niin saman tien hypätä siihen pienempään. Mulle se on aina vaati sen, että siinä on jonkinnäköinen latautumisaika henkisesti, jossa sä niin kuin sulattelet sen tapahtuneen ja mietit vähän sitä ja otat taukoa siitä ja keräät sitä energiaa ja sit aloitat sieltä pienemmältä tasolta. Mun mielestä se kyllä vaatii oikeastaan aina sen. Tietyn kaltaiset pelaajat on selkeästi suuremmassa riskissä katketa kuin toisen tyyliset pelaajat. On Suomessakin monia sellaisia ammattipelaajia, jotka ei tule ikinä katkeen, joiden katkeamistodennäköisyys on huomattavasti pienempi kuin varmaan useimpia osakesijoittajia esimerkiksi, että joiden pelivarianssi on niin pieni ja prosentuaalinen osuus kassasta pelissä on sen verran pieni, että he osaa kyllä aina siirtyä alemmille tasoille, jos peli ei suju. Sitten nämä isomman riskin pelaajat, niin niistä saattaa, sanoit Benjamin tai jotain näitä muita, niin ne saattaa katketa, mutta kyllä mulla on semmoinen usko kanssa, että suurin osa niistä, ellei kaikki, on kuitenkin niin lahjakkaita ja hyviä pelaajia, että vaikka ne niin kuin katkees, niin kyllä ne saa sen kerättyä sitten pienemmiltä tasoilta uudestaan. Että ei siellä pyramidin huipulla ihan turhaan olla, että kyllä suurin osa niistä pelaajista on ylivertaisia normipelaajaan nähden.